Ha mai immaginato che possa esistere una casa delle possibilità per ragazzi falliti? Ei tällaisena. Tarina on maaginen, ikään kuin mielikuvitusta, fiktiota, ajatukseni siitä pahimmasta mahdollisesta koulusta, joka olisi paikka, jossa ei ole oikeutta ajatella itse, eikä itse päättää sitä, mikä on oikein ja väärin. Eli toivottavasti tällaista koulua ei ole olemassakaan, mutta monissa kouluissa voi joskus olla piirteitä tästä mahdollisuuksien talosta, joten vaikka pidän tätä maagisena kouluna, mielikuvituskouluna ja pahana paikkana, niin ajattelen myös, että se muistuttaa meitä niistä asioista, joita tulisi vältellä ihan tässä todellisessa, reaalisessa elämässä, missä elämme tässä todellisuudessa. Io penso che così come nel libro non esista, perché comunque il libro ha degli elementi magici e di fiction, però allo stesso tempo ho cercato di immaginare quale sia la scuola peggiore possibile, e questa scuola è una scuola dove non ci sarebbe il diritto di pensare con la propria testa, e quindi anche se la scuola dell'ultima possibilità non esiste, esistono scuole che ne hanno comunque alcuni tratti, e questo rappresenta quello che un modello di scuola peggiore possibile rappresenta tutto quello che noi dovremmo cercare di evitare. Eli mitä sanon tai yritän sanoa lyhyesti on, että vaikka kirja on tarina, vaikka se on fiktiivinen kertomus, niin sen täytyy olla totta, muuten se ei olisi mielenkiintoinen. Eli siellä tarinassa täytyy olla riittävästi, kertoo se sitten mitä tahansa fantasiaseikkailuita, niin on tärkeää, että kirja jollain lailla tuntuu todelta, että ystävällisyys siellä tuntuu todelta, että vapauden tarve tuntuu todelta, että kaipuu päästä pakoon tuntuu todelta. Eli ne eivät voi olla kuvitelmaa eivätkä fiktioa, vaan siellä kirjan sydämen täytyy olla totta. Quello che vorrei dire inoltre è che anche se questo è un libro comunque con degli elementi magici, deve avere una base realistica per poter essere comunque di interesse ai lettori, e nonostante questi elementi immaginari ci deve essere qualcosa di vero nel libro, come per esempio l'amicizia, deve essere vera il desiderio di libertà, deve essere vero il desiderio di sfuggire alle imposizioni, deve essere vero. E quindi sotto questi elementi magici ci deve essere comunque un cuore di libertà, che è quello che rende il libro interessante. In quale modo si potrebbe volare come fa Borea con il suo skate? Miten voisit lentää kuin viima? Onko jotain asiaa, mistä pidät todella paljon? Lukemista, tanssimista, jotain ihanaa asiaa. C'è qualcosa che ti piace tantissimo, come per esempio ballare o leggere? C'è la cosa che ti piace? Lukemisesta. Ihanaa. Lukeminen on lentämistä. Lukeminen voi olla lentämistä, ja minulle esimerkiksi kun rakastan kirjoja, lukeminen on usein lentämistä ja kirjoittaminen on lentämistä. Eli lentäminen on kuva siitä vapaudesta, mitä me tarvitaan, että me voitaisiin olla onnellisia ihmisiä ja että meistä tulisi aikanaan onnellisia äitejä ja isejä ja myöhemmin vanhuksia, isoäitejä ja niin edelleen, kun meissä on sitä vapautta, joka ei vanhene, joku sellainen lento. Anch'io amo tantissimo leggere, per me non soltanto leggere è un modo di volare, ma anche scrivere è un bellissimo modo di volare. E con il termine del volo io intendo in realtà quella libertà che ci rende delle persone felici e complete, ed è una libertà che non invecchia, che ci permette di essere madri e padri felici, e ci permetterà di essere felici anche da anziani, perché abbiamo questa libertà interiore che non cambia. Un'ultima domanda. Secondo lei quali sono le differenze tra la letteratura italiana e quella finlandese?
Rakastan niissä italialaisissa kirjoissa, jotka ovat olleet itselleni kirjailijana ja ihmisenä muutenkin tärkeitä, sitä kauneutta ja joskus yksinkertaisuutta ja sadunomaisuutta, kuten suosikeissani Pinokkiossa ja Italo Calvinon kirjoissa. Pidän siitä taijasta, joka on kuitenkin totta. Eli niin kuin puhuin aikaisemmin, että se kirjan sydän on totta ja tuntuu uskottavalta, vaikka tarina olisi sadunomainen, niin esimerkiksi Italo Calvinolla hän pystyy siihen, hän niin kuin todella lentää siinä tekstissänsä ja se tuntuu minusta, se vaikuttaa minun vahvasti ja tunnen, että Italo Calvino tai tarina Pinokkiosta on lähempänä minua kuin moni suomalainen kirja, suomalainen realistisesta todellisuudesta kertova kirja. Eli mä jatkan vaikka sitten. Sano toi alkuun. Per me come scrittrice ci sono stati alcuni titoli italiani che hanno avuto una grande influenza. E nella letteratura italiana mi piace quel livello di fiaba che c'è, quella bellezza che c'è, ma allo stesso tempo una fiaba realistica, come per esempio in Pinocchio o in Italo Calvino, perché pur essendo delle storie fiabesche, magiche, hanno un cuore, così come dicevo prima, credibile. E veramente tramite Calvino, con queste storie apparentemente semplici ma bellissime, si riesce a volare. Eli pidän noiden kirjojen uskomattomuudesta, sadunomaisuudesta, joka tuntuu kuitenkin täysin todelta. Eli se sanon vielä in realtà per me Pinocchio e Calvino sono più vicini rispetto anche ad alcuni scrittori finlandesi. Di loro, specialmente di Calvino e di Pinocchio, mi piace appunto che sono fiabe credibili a cui posso credere. Ora parlerà della letteratura finlandese. Pidän kovasti myös suomalaisesta ja luen paljon suomalaista kirjallisuutta sekä vanhaa klassista kirjallisuutta että tuoreempaa, mutta meillä on hyvin vahvaa tämmöinen todenkirjoittamisen perinne, eli meillä kirjoitetaan realistisia romaaneja, joista puuttuu tämä maagisuuden kosketus. Io in realtà leggo molto anche scrittori finlandesi, sia dei tempi andati che più moderni, e mi piacciono molto. Però allo stesso tempo trovo che da noi in Finlandia la tradizione del realismo sia così sviluppata che manca un po' questo elemento magico. Ja joskus ajattelen, että tarvittaisiin enemmän naurua ja iloa ja huumoria, mutta sitten toki meillä on myös hyvin humoristisia kirjailijoita ja iloisia kirjailijoita toki myöskin. Mielestäni on hyvä, että kirjailijana ja yleensä lukijana lukee monenlaista, monien eri maiden kirjailijoiden kirjoja, koska ne kaikki tarjoavat niin erilaisia maailmoja. Ei tarvitse valita vain yhtä, ei tarvitse lukea vaikka vain minun suomalaista kirjallisuutta, vaan voin sukeltaa Kolumbiaan tai Ranskan maaseudulle, voin ikään kuin seikkailla näissä erilaisissa todellisuuksissa ja se kaikki tuo rikkautta omaan tapaani nähdä maailmaa sekä myös siihen, kuinka kirjoitan. Penso che negli scrittori finlandesi manchi un po' di allegria, di senso dell'umorismo, però anche questo non è del tutto vero perché anche noi abbiamo dell'allegria, del senso dell'umorismo nei nostri scrittori e penso che uno scrittore debba anche tenere la propria immagine di lettore e non debba leggere soltanto titoli provenienti dal proprio paese, come per esempio io da finlandese non sono obbligata a leggere soltanto libri finlandesi, ma anzi dovrei immergermi proprio nelle tradizioni letterarie degli altri paesi perché mi offrono dei mondi così diversi dal mio e quindi posso immergermi e amare anche per esempio nelle tradizioni della Colombia o della Francia e vedere proprio queste tradizioni, questi paesaggi e queste immagini così diversi dal mio mondo. Grazie mille, è stato un piacere, arrivederci.